Tervetuloa mukaan Ribunin keittiöön. Tänään on lauantai. Mä teen possufilee pihviä. Tämmöstä settiä. Ostin tosta Salesta. Ja ne paistuu täällä. Sitten mä teen salatin siihen kylkeen. Ja tänään mulla on taas purjosipuli, lemppari ja sit paprikaa. Joo. No niin, nyt toi lämpötila alkaa kohota ja mä lisään nää purjot sinne. No. Nyt vähän pippuria ja suolaa. Ei mitään, mä pistän kuvaa tulee sit Futisfoorumiin ja oikein hyvää päivänjatkoa.